Hei, tänään päivän vieraana toisen kauden kansanedustaja Mika Niikko Vantaalta. Häneltä julkaistaan huomenna oma elämäkerrallinen kirja nimeltä Niikko pysäyttämätön, jonka hän on kirjoittanut yhdessä eduskunta-avustaja Susanna Honkamaan kanssa. Tervetuloa Mika. Kiitos. Itse luin tämän kirjan viikonlopun aikana ja se on mielestäni hyvin monipuolinen. Joo, siinä on kaikki mahdotettu siihen. Joo. Alussa kuvat vaikeaa ja rauhatonta lapsuuttasi, rikkinäistä kotia ja sieltä lastenkotiin muuttamista. Sen jälkeen nuoruutta, joka on aika villi, kostea ja vaarallinen. Sitten tapahtuu täydellinen elämänmuutos, tulet uskoon. Sitten kirjoitat yhtä mukaansa tempaavasti työelämästä, yrittämisestä, nuorisojärjestötoiminnan aloittamisesta ja lopuksi politiikasta. Miksi kirjoitit tämän kirjan? Siinä oli kyllä aika hyvä tiivistelmä siitä kirjasta sisällysluettuna. Kirja on halunnut kirjoittaa jo useamman vuoden. Itse asiassa mä aloitin prosessi jo viime vaalikautena, joka epäonnistui kyllä ikävä kyllä sen johdosta, että minä en itse sitä kirjoittanut, mä vaan sanelin sen. Nyt mä halusin itse kirjoittaa tuodakseni ne tunteet esille paremmin. Syy, miksi mä haluan tämän kirjan kirjoittaa, on se esimerkki siitä omasta elämästä, että vaikka ne asiat menis kuin huonosti vuosien ajan, niin se muutos on mahdollista. Ja sitten kuitenkin tavallaan ne pienet valinnat voi johtaa hyviin asioihin, kuten omalla kohdalla on käynyt. Että tavallaan niin kuin tämä on ennen kaikkea kirjoitettu sitä kohderyhmää ajatellen, jossa mä oon työtä tehnyt noin 20 vuotta osin palkallisena, osin vapaaehtoisena näiden nuorten parissa. Ja ihmisten parissa on ollut paljon haasteita elämässä, jos näin voidaan kuvata. Että heitä varten tämä on tehty pääasiassa. Tosin täällä on kyllä politiikkaakin, puolet kirjasta on politiikkaa ja tämä sopii tämä lukeminen hyvin myös sitten vaikkapa politiikasta kiinnostuneille perussuomalaisille. No onko helppoa poliitikon olla näin avoin? No joo, se on hyvä kysymys. Moni on multa kysynyt samaa. Tässä nyt toimittajat soitellut mulle jonkun verran ja huomenna, kun tämä julkaistaan, on ennakkoon lukenut näitä asioita, niin kysynyt, miten mä uskallan olla näin avoin. Ja mä oon luonteelta vähän niin kuin silleen, että mä joko kerron kaikki tai mä en kerro mitään. Et mun mielestä se avoimuus kuitenkin tuo semmoisen mahdollisuuden ihmiselle itse peilata omaa elämää ja valintoja. Ja avoimuus on totta kai myös sitten riski tulla lyödyksi ja väärin ymmärretyksi ja haavoitetuksi, varsinkin poliitikolla, koska meitähän lyödään sitten niistä asioista ehkä toiselta näkökannalta, mitä me ollaan tarkoitettu, mutta mä en ole koskaan näitä niin kuin silleen laskenut poliittisilla menestymismittareilla, että uskon, että tämä avoimuus kuitenkin, joka yllättää, niin on avuksi lukijalle. Itse olen pannut merkille sellaisen, että perussuomalaisia hyvin usein yhdistää jonkunlainen sisäinen henkinen haava. Todella monella on takanaan repaleinen lapsuus, päihdeongelmia, ylipäätänsä ongelmia elämässä. Emme ole päässeet helpolla. Ja monet perussuomalaiset ovat selviytyjiä tässä mielessä. Sinä olet tätä erityisen selvästi. No joo, tuo on varmaan ihan totta. Monella tosiaan, että yleensä ihmiset, jotka lähtevät mukaan politiikkaan, kuten minäkin, niin oltiin tyytymättömiä johonkin omaa elämään liittyvää tai läheiseen liittyvää asiaa. Ja se on haastanut meitä tavallaan lähteä menemään eteenpäin, että sanotaan se kokemus elämässä, jos on paljon saanut kärsiä vaikkapa olisi sitten sairauden takia tai väärin kohdeltu monessa tilanteessa työelämässä jossain muussa, niin antaa se perspektiiviä lähteä muuttamaan asioita. Ja siinä mielessä perussuomassa tosiaan on paikka se, jos on paljon ihmisiä, jotka on nähnyt hyvin paljon sitä kieltäistä kehitystä yhteiskunnassa ja on lähtenyt sitten tuomaan sitä omaa ääntä esille. Ja siinä mielessä se on hyvä, että politiikka ajautuu ne ihmiset, jotka haluaa muutosta. Tuntuuko sinusta, että yhteiskunnan turvaverkko päästi sinut läpi? No, yhteiskunnan turvaverkko-termi on aika hyvä oma, koska se kyllä pitäisi toimia kaikkien kohdalta, mutta ei semmoista turvaverkkoa olekaan olemassa, joka pystyisi kaikki nappaa kiinni. Ei mun osalta ollut turvallisia aikuisia silloin ympärillä juurikaan, jotka olisi pystynyt mua ohjata eteenpäin. Sitten kun tuli murrosikään nuoruuteen, niin sitten ne turvaverkot, mitkä oli silloin mahdollisesti ollut käytettävissä, ne ei niitä enää ollut saavutettavissa millään tavoin. Että
tiedän varsin hyvin sen ihmisiä, jotka putoaa kaikkien verkkojen läpi nuorena. Alkaa se kierre ja sitten ne syrjäytyy loppuelämäksi. Mulla on hyvin paljon sellaisia ystäviä, mun ikäisiä, vähän nuorempia, vähän vanhempia, jotka on edelleen samassa tilanteessa, missä ne oli nuorena. Ikävä kyllä. Ellei ne ole kuolleet sitten. Syrjäytymistä puhutaan nykyään todella paljon, nuorten syrjäytymisestä. Sinulla itselläsi on tästä omakohtaista kokemusta, niin syrjäytymään luisuvana kuin sitten siihen ihmisiä sieltä nostavana. Miten näet tämän nykypäivän syrjäytymiskeskustelun ja sen, miten politiikassa pyritään siihen vaikuttamaan? No mun mielestä politiikassa se on aika teennäistä se keskustelu hyvin paljon, varsinkin jos me eduskunnassa keskustellaan siitä, että kaikki lupaa maat ja taivaat, mutta sitten periaatteessa kun lähdetään käytännön tasolla toteuttaa tai lieventää syrjäytymistä, niin sitten toimitaan toisin, kun kamerat on sammuneet. Esimerkkinä me nähtiin tässä eduskunnassa perussuomalaisten hallituskautena ollessa, kun me lähdimme puolueena muuttamaan käsitteet esimerkiksi siitä, että voiko esimerkiksi yhteiskunta tukea järjestöä vaikka ruoka-aputyön kautta. Ja kun me kaksi kertaa osoitettiin noin 1 000 000 euroa näille järjestöille rahaa hallituksessa istuessamme tuolta valtiovarainvaliokunnasta, niin välittömästi sen jälkeen, kun me emme enää olleet siellä päätöksiä tekemässä, niin ne lopetettiin. Eli kyllä se hyvin kaksinaamassa se peli on politiikassa. Politiikassa yleensä oikeasti lähdetään syrjäytyneitä auttaa niillä keinoilla, mitkä tuo kulloisellekin puolelle, milloin kunniaa. Ikävä kyllä näin se on nähty. Me oltiin muun muassa nuorisotakuutyöryhmässä perussuomalaiset aika kantava voima siltä näkökannalta, että me tuotiin uudistuksia siinä nähden, että tämän ohjaamojen vakinnaistamisen jälkeen tehtäisiin korjaamoja ympäri Suomea, joilla autettaisiin näitä syrjäytymistä riskissä olevia nuoria, jotka ei ammattikouluun mene tai tippuu pois sieltä. Meillä oli valmiit suunnitelmat siitä, miten me saadaan 1 000 nuorta kiinni vuositasolla joka maakunnassa. Ja tämä piti viedä tämän vaalikauden aikana maaliin saakka, mutta sen jälkeen kun me ei enää oltu siellä valmassa asiaa, niin kaikki kuopattiin. Kuten tässä kirjassakin kuvaat, niin olet suurelle yleisölle tullut ehkä eniten tunnetuksi uskostasi ja toisaalta seksuaalivähemmistöihin tai avioliittoon liittyvistä kannanotoistasi. Nykyään on hyvin helppo saada maine hihulina tai ei vakavasti otettavana, mikäli uskaltaa sanoa mitään kriittistä näistä tasa-arvopyrkimyksistä. Ajattelen, että sinun täytyy olla aika rohkea. No, se on ehkä mun luonteen piirre, että puhun näistä asioista. Että eihän usko ole mikään paha asia. Jokainen ihminen uskoo tavallaan Jumalaa tai hengellisiin asioihin. Tai sitten ei usko mihinkään. Sekin vaatii jo jonkunnäköistä uskoa. Mutta mulle ainakin usko on ollut voimavarana silloin, kun mä itse niin kuin kirjaskin kerron siitä, että kun mä kohtasin henkilökohtaisesti Jumalan rukouksen kautta ja Jeesuksen, niin mä pääsin itse eroon niistä mun päihdeongelmista ja mun ahdistuksista ja niistä kysymyksistä, mihin ei esimerkiksi lääkärit tai muut auttaa, että pystyneet antaa apua. Että eihän se voi silloin olla negatiivinen asia, jos sä kerrot siitä omasta henkilökohtaisesta niin kuin muutoksesta. Ja nyt nämä halutaan sitten käyttää yleensä kristittyjä vastaan ne muutoskertomukset silloin, jos me lähdetään sen arvopohjan kautta arvioimaan esimerkiksi vaikka avioliittolaki kysymyksiä. Niin meiltä kielletään ikään kuin se meidän arvopohja. Että me saadaan arvopohjan kanssa tehdä mitä halutaan, jos me saadaan eheytyä henkisesti itse, mutta me ei saataisiin lähteä yhteiskunnassa vaikuttaa niiden arvojen kautta, joka on mielestäni aika kaksinaamasta peliä, koska joka tapauksessa kaikki arvot ohjaa niin nuoria kuin aikuisiakin tässä yhteiskunnassa eteenpäin. Ja tämmöinen keskustelu pitäisi mielestäni sallia vapaammin Suomessa, että lyödyksi tuleminen ei ole mua koskaan nyt silleen pelottanut näissä poliittisissa kysymyksissä, että sitä on paljon pahempiakin asioita elämässä nähty. No, luuletko, että nämä arvonäkökulmasi ovat vaikeuttaneet muiden poliittisten teemojen edistämistä? No se on totta juttu, että viime vaalikaudella media halusi nostaa tikunokkaa näistä mun arvokysymyksistä koskien näitä avioliittolakien kysymyksiä. Ja olen kyllä huomannut sen, että yksikään valtamedialehti ei ole kertaakaan halunnut kirjoittaa esimerkiksi niistä teoista, mitä on tehnyt tuhansien nuorten hyväksi, auttanut heitä takaisin elämään. Järjestämällä heille tukiasuntoja ja tukenut heitä ja järjestänyt koulutuspolkuja ja muita. Kun on järjestön aikana perustanut, on paljon tehnyt työtä sen niiden hyväksi useiden työntekijöiden kanssa silloin, niin kuitenkaan niitä ei haluta nostaa esille. Että kyllä media kuitenkin leipoo meistä jonkunnäköisen mielikuvan jokaisen ihmisen niin kuin nähtäväksi haluamallaan tavalla. Ja siinä mielessä
me ei voida siihen välttämättä vaikuttaa itse kovin paljon, mutta mitä sillä nyt sinänsä loppuksi on väliä, että pääset, me itse tiedetään omassa tunnossamme ja mitä me tehdään ihmisten hyväksi. No saatko paljon ikävää henkilökohtaista palautetta? No mä saan tosi vähän kyllä, että kirjassakin on tainnut mainita, että silloin kun tulee jossain arvoteemassa keskustelua ja paljon julkista median mylläkkää, niin kyllä se alle 10% on ollut negatiivinen palautteen määrä. Et jos tulee satoja palautteita vaikka päivässä, niin ei siinä mahu kuin yhden, kahden käden sormeen niin kuin ne kaikki negatiiviset palautteet. Ja yleensä nekin on jonkun pahalon purkamista, että ihmiset niin kuin oksentaa sitten sähköposti, kirjoittaa snappamille ja lähettää se sähköposti. Ja sitten jos niille vastaa siihenkin vielä asiallisesti, niin yleensä se palaute muuttuu toisenlaiseksi. Kuten tuossa itsekin sanoit, niin tätä kirjaa voi lukea myös täysin poliittisena kirjana. Eli kirjoitat politiikasta ja politiikan pinnallisuudesta ja selkään puukottamisesta ja epäluottamuksesta ja aika rumistakin asioista. Myös viime kesän tapahtumat perussuomalaisissa ovat tässä aika isossa roolissa. Tuntuuko, että viime kesästä jäi jotakin hampaankoloon, mikä ehkä nyt tuli sieltä pois? No, en tiedä, jääkö hampaankoloon mihinkään, mutta eniten mua siinä viime kesän tapahtumassa kosketti se, kuinka syvästi mä itse petyin ihmisiin, koska mä oon luonteeltani sellainen, että mä luotan ihmisiin. Että jos me jotain puhutaan ja sovitaan, niin mä ainakin omalta osalta pidän kiinni niistä lupauksista. Ja sanotaanko nyt perussuomalaisessa ollessamme, niin kyllä mä olin tottunut luottamaan meidän silloisen puheenjohtaja Timo Soiniin kaikessa ja niihin muihinkin, sanotaanko kärjessä kulkeviin henkilöihin. Ja sitten kun tehtiin tällainen mittava petos, että me jaettiin vuohi ja lampasi ja ruvettiin valmistelemaan sitä perussuomalaisten puolueen niin kuin hajottamista, niin kyllähän se koski syvälti. Se koski. Siinä oli kuitenkin semmoinen, niin kuin mä kuvaan itsekin sitä omassa kirjassa, että eniten se tavallaan se hylkäämisen kokemus oli samanlainen kuin oli nuoruudessa ja monessa muussakin tilanteessa ollut, että vaikka olet ihmisten kanssa jakanut 6 vuotta asioita, niin sitten se käännetään aivan toiseen asentoon sitten yhdessä yössä, jos toinen hakee sitten poliittista hyötyä. No miten, kun on selviytynyt isoista ja vaikeista asioista, niin miten jaksat politiikan ulkokultaisuutta, kaksinaismoralismia, pinnallisuutta, kaikesta turhasta vääntämistä ja juuri tätä petoksellisuutta? No tietysti täytyy keskittyä omaan asiaan ja ajaa niitä omia tärkeäksi katsomia teemoja eteenpäin. Ja kyllähän mulle tietysti voimaa antaa oma perhe. Mulla on kuitenkin 3 pientä lasta vielä tällä hetkellä, jotka juuri äsken soitti, että mitä ihmettä mä teen töissä, kun mun pitäisi olla vapaalla tämä viikko. Tänään on toki tämä viikko sosiaali- ja terveysvaliokunnassa istuttava varajäsenen roolissa. Pitkiä päiviä. Mutta perhe antaa tietysti voimaa ja sitten tietysti mulle antaa uskovoimaa totta kai. Että kyllä mä niin kuin luotan kumminkin Jumalan johdatukseen kaikessa, että en mäkään politiikkaa olisi tullut, ellei tässä olisi jonkunnäköinen johdatus ollut mukana. Ja en mä usko sattumiin. Mä uskon asioihin, että ne tapahtuu, kun me lähdetään omalta osalta tekemään osamme. Ja sitten saadaan siinä johdatuksessa itse kukin kulkea, niin ovet joko aukeutuu tai sulkeutuu, minne päin mennään. Että ei niissä kannata sille välittää, miten ne muut tekee, vaan keskittyy omaan tekemiseen. Tässä kirjassa niin et paitsi niin moukaroit aika monia henkilöitä. No moukari voi olla ehkä aika vahva termi, no, mutta sanon kyllä suoraan, tietysti niin kuin oma subjektiivinen näkökulma henkilökohtaisiin suhteisiin esimerkiksi tulee esille siellä kyllä aika voimakkaasti. Mutta sen lisäksi jaat aika paljon kehuja, erityisesti ihmisille, jotka ovat periksi antamattomia ja pysyvät arvojensa ja tavoitteidensa takana. No kyllä joo, täytyy kiitosta antaa silloin, kun kiitosta. Kiitoksia on syytä ja mun mielestä semmoinen niin kuin rehellinen palaute siitä puolin toisin on kuitenkin ihan hyvä tapa, riippumatta siitä, millaisia poliittisia ajatuksia toisella ihmisellä on. Että politiikassa monesti me ajatellaan, että me ei tulla toimia keskenään esimerkiksi vaikkapa vasemmistolaisten tai vihreiden kanssa tai kokoomuslaisten kanssa. Ja mä kirjassa kuitenkin kuvaan sitä henkilökohtaisella tasolla olevaa vuorovaikutusta, että jos me mennään yhdessä pelaamaan sählyä tai fudista tai muita, niin me ollaan silleen niin kuin normaalissa kanssakäymisessä, kun ihmiset pitää ollakin. Ja monesti luullaan politiikassa, että me vihataan toisiamme, jos me ollaan poliittisesti eri mieltä. Ja näin ei pitäisi olla kenenkään kohdalla. Me ollaan kyllä huomattavasti toistepäin. Esimerkiksi meidän ensimmäinen varapuheenjohtaja Laura saa hyvin paljon vihapostia, vaan hänen omia ajatustensa
takia, niin kuin hän on itsekin sanonut, ja tuntematta häntä ihmisenä. Mutta sitten vastaavasti sitten vuorovaikutuksessa, kun ollaan ihmisten kanssa, niin yleensä ne murtuu ne väärät käsitteet kaikkien kohdalla. No millainen poliitikko uskot itse olevasi muiden silmissä, omien ja muiden? No en mä sitä koskaan miettinyt, enkä keltään kysynyt, mutta no jotkut mulle sanoo, että mä kyllä aika suoraan sanon, joskus ehkä liiankin suoraan asioita. Ja toivottavasti osasi olla kuitenkin huomaavainen, etten jyräisi alle ihmisiä heidän mielipiteidensä tai muiden johdosta. Että en mä ole miettinyt, hyvä miettiä, sitä olisi hyvä kysellä joskus itsekin. No aiotko olla Niikko Pysäyttämätön myös seuraavien eduskuntavaalien jälkeen ja oliko tässä kyseessä vaalikirja? Tämä oli hyvä kysymys tämä vaalikirjahomma, koska yhteen paikkaan ei antanut minun tulla tätä juonoksena alkujaan edes tarjoa ennakkomyyntiä yhteen konferenssiin, mutta mä oon tätä kirjaa valmistellut jo vuosia, ei tämä nyt sattuu tulemaan tähän väliin ja toisekseen mä en olisi päättänyt tätä ehdokkuuttani vielä. Toki se paine siihen ehdokkaaksi lähtemiseen kasvaa päivä päivältä, mutta mä itse ainakin olen sitä mieltä, että jokainen miestä, jotka haluaa eduskuntavaaleihin ehdokkaaksi tai yleensä vaaleihin ehdokkaaksi, niin pitää löytää se oma kipinä ja tehtävä, mitä haluaa lähteä vaikuttaa. Ja siinä mielessä niin kuin tässä vaiheessa voisi sanoa kuulijoiden kanssa, että jos perussuomalaiset on kysymys, pitää löytää se oma intohimo siihen tekemiseen, mitä politiikan kautta halutaan lähteä muuttaa. Ja mä kesän aikana nyt kaivan sen kipinän. Ja sitten jos se kipinä löytyy ja se on valmis, niin silloin mä ilmoitan ehdokkuudestani eduskuntavaaleihin. Mutta tämä ei todellakaan ole mikään vaalikirja, että nämä on kirjoitettu nimenomaan näitä nuoria ajatellen. Ja ikävä kyllä vähän liian myöhään, koska olisin halunnut tätä tarinaani jakaa jo monta vuotta eduskunnassa ollessa, koska mä kumminkin paljon vierailen edelleen vaikkapa koulussa ja välillä käyn vankilassa ja käyn ihmisten oman sairaalassa ja muualla. Ja mä meinaan tätä tarinaa jakaa maksutta alkuun 5000 kirjaa, mä otin 10 000 painoksen tästä ja omakustanteinen siksi, että mä saan jakaa ilmaiseksi näitä ja sitten jokunen kirja tätä toki joudutaan myymäänkin, että jos sieltä saa vähän ropoja takaisin, mutta ensi töksiä tämä jaetaan nyt kaikkiin vankiloihin ja sitten tuonne erilaisiin nuorisokoteihin ja varuskuntiin ja tämmöisiin paikkoihin. Että mä haluan tarinaani jakaa siitä, että poliitikkokin on tavallinen ihminen ja heillä on omat vaikeutensa elämässä ollut ja ehkä on vieläkin vaikeuksia elämässä, mutta siitä huolimatta mennään eteenpäin päivä päivältä ja politiikka ei ole huono asia. Tästä varmaan tulee esille se, että se on hyvin arkista asiaa, vaikuttaminen. No mitkä ovat kolme tärkeintä poliittista tavoitettasi? Kolme tärkeintä tavoitetta? Hyvä kysymys varmaan tälle yhtäkkiä, mutta mulla ei ehkä vaan ollut yksi tärkeä tavoite, voisiko näin sanoa politiikassa. Toki kaikki muut jo on tullut tehtyä, mutta se tärkein tavoite on vaikuttaa lainsäädännöllisesti ja muilla tavoin siten, että kaikki nämä nuoret ja nuoret aikuiset ja perheet, joissa on paljon haasteita, niin saisi enemmän tukea yhteiskunnasta. Sitähän mä oon tehnyt paljon nyt eduskuntatyössä. Ja toki näitä muita tavoitteita sitten tulee politiikassa, kuten tämä EU-politiikka, jossa suuressa valikunnassa vaikutetaan yhdessä Jani Mäkelän kanssa parempaa suuntaa Suomen politiikkaa. Mutta ehdottomasti tärkeä mulle nämä nuoret ja nämä perheet, joita haluan niin kuin auttaa. Millaisia kesäsuunnitelmia sinulla on? Onko kansanedustaja lomalla? Lomathan alkoi viime viikolla, mutta ei meillä, kun ollaan tässä valiokunnassa. Mutta vähän vaikea sanoa, kun ei voinut luoda lukkoa mitään. Me ollaan paljon kotona, mutta me joku matka tässä tehdään äkkilähtö taas jonnekin ja käydään maalla mummolassa ja tietysti Linnanmäellä ja muualla huittelemassa, niin kuin kaikki lapsiperheelliset hyvin paljon toteuttavat, että menee yhdessä johonkin, niin kesää vieritään veden lähellä. Kiitoksia vierailusta, Mika. Kiitos, Riikka. Oli kiva tavata. Kiitoksia ja moi moi. Kiitos.